Otta yksi. Mä katson. Mun puolesta mä vaan. Kuka olet ja mitä teet työksesi? Mä Janne Veikkanen ja autoalan yrittäjä. Eikä tätä käytetä mihinkään. Pitääkö mun sanoa ihan nimet ja kaikki? Pitääkö sanoa nimi? Mä vihaan näitä tämmösiä, tiiäksä. Hei, olen Matti Tirronen. Olen GTI-magasinen päätoimittaja, yrittäjä ja sitä rataa. Kiekko ei lataa ja sieltä tullaan nyt sitten paudilla. Jälleen nopeuttaa yli 90 kilometriä tunnissa. Näin lappilaisilla kaksoisjousto. Järtinen on, kaatoja on. Ui, perjantai. Ralli seniorit Hyvinkään uva. 2018. Tuo driftin kiertopankki tota ei paikan päällä semmoinenkin olemassa. Mulla on varmaan tiedätkö, hampaat säästössä joskus, kun ne pikkupoikana maitohampaat säästöt. Siis varmaan just tässä kipo. Koska nämä on tosiaan faijan vanhoja palveluja. Kaikki pärisevä on kiinnostanut ihan pienestä pitäen. Ja harrastukset on pyörinyt niiden ympärillä RC-autoista sitten myöhemmin isompiin autoihin ja sitten myös niin kuin työkuviot sitten vienyt mennessään. Et autoalan koulut tullut käytyä aikanaan auton asentajat ja sitten insinöörikoulut autoalalta myös ja sitten on niin kuin autoalan yritys tällä hetkellä tosiaan pääleipätyö. Mä oon harrastanut autoja 2010-luvun alusta, tehty maailmanlopun vehkeinä tapahtumiin jo silloin. Sitten driftingiin mä oon tullut siitä muutama vuosi eteenpäin. Pyörin Janne mukana kaikissa drifting-hommissa. Käytännössä mä tein jo niin kuin aika varhaisessa vaiheessa niin autojen niin kuin valokuvausharrastamisesta itselleni työn, kun mä rupesin tekemään getaria. Ja sitten sitä kautta, kun on tehnyt lehteä ja muuta ja ollut mukana skenessä ja tehnyt tapahtumia MLVn kautta, niin ajautunut sitten syvälle autoharrastukseen. Tuo rataprojekti. Ja se idea siihen lähti oikeastaan semmoisesta niin kuin pitkäaikaisesta haaveesta saada tähän lähelle ja Etelä-Suomeen harjoituspaikka niin kuin itselle rakkaalle lajille. Onhan sitä pyöritelty, kun me ollaan Janne kanssa kuitenkin. Silloin kun Janne on ainut kilpailu, niin mä oon tehnyt sille videoita ja pyörinyt siinä mukana. Ja silloin jo heitelty sitä ajatusta, että pitäisi saada Etelään paikka, missä ajaa. Se oli aika lailla ajavana voimana tässä, että saataisiin tuommoinen aikaiseksi. Vuosien aikana vaan mietitty, milloin olisi sopiva hetki koittaa asialle tehdä jotain. Nyt oli se hetki, kun oli sopiva aika tehdä jotain. Täällä on vielä enemmän jengiä, mitä osattiin odottaa. Ja makia homma. On hyvä. Tosiaan tällä Hyvinkään vauhtipuistossa tehdyllä muutostyöllä tehtiin nytten lisäasfaltointa ja käytännössä jo olemassa olevaa rataa. Tässä sitä nyt mennä. Täällä sitä vaan mennään. Tuoreesti asfaltoilulla radalla. Kato vaikka. Siinä nyt on. Eli täällä oli niin kuin jokkis kautta rallycross käytössä ollut rata. Ja nyt sitten fyysisesti muutettiin sitä, että niin kuin tiettyjä kahden asfaltin välissä olevia pätkiä käytännössä siis sitä sorani asfaltoitiin. Ja pääsääntöisesti siis idea oli se, että tehdään yksi iso kokonainen asfalttilenkki, jonka pystyy ajamaan ympäri koskematta soraan. Tämän lisäksi niin muotoiltiin sit lisää soraosuuksia, jotta sitten näiden jokkiksen ja rallycrossin harrastus ja kilpailumahdollisuudet säilyi sitten. Toki siinä oli ajatuksena, että jos niitäkin saataisiin vielä niin kuin parannettua, niin sehän olisi kova juttu kanssa. Pitää saada videolle ja kasvaa. Aktuaalisesti tätä lähdettiin viemään yhdistyksessä läpi viime syksynä. Siinä yhteydessä minä ja Matti mentiin myös Hyvinkään urheiluautoilijoiden hallitukseen. Ja sitten hallituksessa ollaan sitä asiaa viety eteenpäin. Käytännössä siis matka on ollut monimutkainen. Tiedettiin, että sille on todellakin on kysyntää, mutta se ei ollut konkretisoitunut niin kuin tänne välttämättä kaikille, että tälle olisi oikeasti tarvetta ja käyttöä.
Ja nyt kun se on sitten saatu toimintaan, niin on kyllä havaittu, että todellakin tuli tarpeeseen. Mä oon median puolella kuvaamassa Rift SM varmaan 10 vuotta. Se on tullut tutukse niin kuin koko SM-kuskit ja järjestäjät sun muut. Ja silloin kun sitä ratahanketta mietittiin, niin mietittiin myös, että mitä siellä pystyttäisiin tekemään ja mietittiin, että SM:hän olisi niin kuin hyvä sinne tuoda. Mä oon pyörinyt tuolla taustajoukossa, eli muun muassa AKK-lajiryhmässä tekemässä sitä omalta osaltani sitä niin kuin SM-sarjaa monia vuosia ja miettimässä porukalla sitä, että mihin suuntaan sitä lajia viedään ja muuta. Ja nyt tässä sitten erinäisen tapahtumaketjun seurauksena ehkä niin intressit kohtas, eli meillä oli tulossa todella hyvä suorituspaikka. Sitten taas vastaavasti niin lajiliiton intressit oli se, että saadaan SM-kilpailu sinne sitten. Sitten tosiaan Matin kanssa järkätty pari kertaa kansallinen yksittäinen kilpailu Porvooseen. Niistä on jengi pitänyt niistä kisoista, ne on onnistuneita tapahtumina ollut ja sitä kautta myös niin kuin tullut se vähän puoli tarjottimelle, että tekisittekö esimerkiksi SM-kilpailu. Ja se, jos se olisi ollut SM-kilpailua, niin sitten olisi ollut varmaan, me oltaisiin tehty varmasti joku muu isompi tapahtuma siihen niin kuin sen radan avajaisiksi, mutta nyt se palveli sitten sitä tarkoitusta tuossa samalla. Mun ja Jannen osuus oikeastaan koko projektissa on ollut nimenomaan se, että me ollaan muun hallituksen kanssa sitä asiaa touhuttu niin sanotusti paperilla. Ja sitten muut ihmiset, jotka tässä on ollut mukana, iso kasa porukka on sitten sen niinku konkreettisen lapiotyöskentelyn tehnyt. Yksi ongelmahan aina tuon koko luokan haasteessa on se, mistä saadaan raha siihen. Mutta siinä kanssa niinku harrastajayhteisö näytti kyllä kyntensä vahvasti, koska me saatiin tosi hyvä tuki harrastajilta ympäri Suomen. Siis katsottiin, kun lähetettiin tukipaketteja, mitä myytiin, niin niitä meni siis ihan ympäri Suomen. Tietenkin pääpaino tässä lähimaastossa, mutta oli hienoa nähdä, kuinka niin kuin kauempaakin Suomesta ihmiset osallistui ja saatiin sitä kautta kerättyä se tarvittava rahasumma kasaan. Eihän tämmöinen niin kuin asfaltti mustaa, niin sitähän ne asfalttimiehet laittaa joka viikko maahan, ettei se sen puolesta mitenkään kovin hankalaa tuntunut olevan, mutta se, että saatiin siihen pisteeseen ajettua, niin kyllä satoja tunteja tehtiin työtä. Hyvän driftingradan tekee mun mielestä se, mistä se tulee, että sen sijainti on keskeisellä paikalla ja se, että se palvelee mahdollisimman laajaa harrastajakuntaa. Se pitää olla semmoinen, että sitä pystyy ajaa vähän pitäisosella tai sitten pro-luokka-autolla. Mun mielestä hyvän radan paras puoli on se, että se on monipuolinen. Pääsääntöisesti se on se, että siellä ei ole niin kuin välissä liian pitkiä suoria ja mutkayhdistelmät tosiaan niin kuin on semmoisia jouhevia, sanotaan näin. Että löytyy joku soveltuva mutkayhdistelmä ainakin niin kuin yksi kappale siitä kyseisestä radalta, niin se on ehkä se juttu. Tästä voi tapaa potkihoppita vaan. Pitäkää hakuuttani kiinni. Mikä veto! Tavallaan jonkun verran odotettiinkin, että tämä laji, joka tällä hetkellä tosi monella palaa sydämessä kovalla liekillä, niin löytyy tekijöitä, löytyy innokkaita, mutta se, että mitenkä paljon se niin kuin lumipalloefektin tavoin sitten siinä niin kuin kilpailun lähestyessä veti vielä porukkaa ihan viime metreillä asti mukaan, jotka niin kuin innoissaan tuli, että hei mä tuun jeesaa, niin ei voi kuin siihen suuri hatunnosto, että se kyllä lämmitti mieltä ja se ylitti kaikki odotukset, mitä vaan niin kuin siihen oli asetettu. No nyt on aika pitkä blokki takana. Tässä on paljon jengiä, jotka on tehnyt ihan helvetillisen duuri. Odotukset ylitti kyllä ehdottomasti se, että kuinka paljon tuli ihmisiä paikalle, kuinka sankoin joukoin ihmiset löysi uudelle radalle, uudelle suorituspaikalle. Meillä oli siellä yhteensä tontilla yli 5000 ihmistä, joka on oikeasti iso määrä. Odotukset ylitti myös se, että kuinka loistava porukka me saatiin sitä kilpailua tekemään. Eli meidän staffi oli kyllä vähintäänkin ensiluokkaista.
Siis tapahtumahan on ihan huikea ja mahtavaa, että saatiin Hyvinkäälle rata. Tapahtuma on täyskymppi. Siis tää on meille ihan lottovoitto, että näin lähelle tulee tämmönen rata, missä oikeasti pääsee ajaan ihan täysiä. Ihan mahtavaa työtä voi olla tehnyt ja näin lähellä Helsinkiä. Tänne tarvitaan jotain rataa. Tosi hienoa, kun saadaan täällä päin ajaa. Täällä on paljon sellaisia ihmisiä, jotka ei varmasti ole montaa kertaa käynyt katsoa driftingiä, niin tää on ihan sikahieno juttu. Se on aika paljon nopeampi, mitä mä kuvittelin aluksi. Nopea rata. Jos joku tulee joskus sanoa, että se on hidas rata, niin ei muuta kuin autokaupoille ja käydä itse kokeilla. Alku vähän hidas. Muuten tosi hyvä rata. Tykkäsin ajan. Mun mielestä on tosi hyvä rata. Mukava ajettava rata. Mahtava rata. Suht helppo rata. On haastava. Mutta on hyvä rata. Takki meni kyllä aika tyhjäksi taas, että kyllä alkamoinen rutistus oli. Et kyllä tossa kuukauden päivät otettiin ihan vaan happea. Nyt kun tässä istuu, niin nythän tää tuntuu ihan hyvältä. Tai siis tosi hyvältä, että nyt se on niinku tässä ja tätä mustaa ei tule kukaan ikinä ottaa pois. Yllätti myös se, että kuinka moni on tullut ihan niinku kädestä pitäen kiittelemään, että kun saatiin tää aikaiseksi. Mä sanoin, että ei ikinä enää, mutta kyllä sitä varmaan voisi jotain vastaavaa joskus tehdä. Hyvältä tuntuu. Projekti onnistui tavoitteiden mukaisesti. Hyvä tunne jatkaa seuraaviin prokkiksiin, että se mietittiin, että näin se voitaisiin tehdä ja sitten siinä onnistuttiin, niin eihän siinä kansi päälle ja seuraaviin haasteisiin. Tavoitteita radan suhteen tulevaisuudessa. No, ainakin se, että toiminta jatkuisi virkeänä ja että mahdollisimman moni harrastaja alueella pääsisi hyötykäyttämään nyt tätä niin kuin mahdollisuutta, mikä on tavallaan nyt tässä luotu. Käytännössä se, että käyttöaste pysyisi korkealla ja saataisiin hienoja kisoja tehdä jatkossa ja harrastajilla olisi se harrastuspaikka käytettävissä. Siinäpä ne.